joka nyt myöskin on sitten Tampereen kinkkuturnaus vuosimallia 2024. Allekirjoittanut on Eetu Tiiva, kilpailun päätuomari, kilpailun johtaja ja kaikkea muutakin hoidan tässä kilpailun kulkiessa. Eli jos tulee jotain kysyttävää, niin tulkaa kysymään multa. Sääntöasioista muutama asia. No, kilpailu ei ole virallinen, joten mennään kutakuinkin nopeasakin sääntöjen mukaisesti. Toivotaan, että tuomaria ei tarvita, mutta muutama asia kuitenkin. Virhesiirrosta vastapelaaja saa minuutin lisäaikaa. Mä en puutu mihinkään, mitä mä näen, eli vaatikaa, jos haluatte jotain. Mä oon täällä yksi ja teitä on melkein 50, niin mä en ehdi jokaista lautaa vahtimaan. Jees, huolehtikaa tässä kohtaa, että teillä on kännykät äänettömällä. Jos ne nyt ääntelee, niin mä annan ekalla kerralla varoituksen, toisella kerralla 0, mutta jos sitä pelin aikana käytetään, niin sitä mä en kattele valitettavasti sormien läpi missään olosuhteissa, eli 0 paukkuu. Onko säännöistä kysyttävää? Vai meinkö noin aikatasoituksiin? Onko toisesta virhesiirrosta häviä? Toinen laiton siirtoperin kestäessä häviää, mikäli vastustaja on laillinen Mattiin johtava siirtosarja. Onko muita kyssäreitä? Aikatasoituksista sen verran, kellot on nyt laitettu ensimmäisen kierroksen osalta oikein. Mä tuun lyömään tänne pariin paikkaan tolppiin vielä kiinni aikatasoitukset. Kustakin parilistasta löytyy molempien pelaajien ryhmät. Jos osaatte itse laittaa kellot oikein, niin todella hyvä. Hienoa, saatte niin tehdä, mutta vastaatte sitä myös sitten itse. Jos olette epävarmoja, niin voitte tulla kysymään multa. Etenkin kun täällä on näitä XL-kellovallin kelloja, joita hyvä kun minäkään osaa käyttää, niin tulkaa kysymään sit, jos ette osaa tai olette epävarmoja. Onko näistä aikatasoituksista jotain? Palkinnoista tulee lisäinfoa tuossa, kun saadaan kisa pyörimään. 3 parasta ryhmien parhaille ja sitten 1 arvontapalkintoa. Ja kiertopalkinto tietysti voittajalle löytyy tuolta sivupöydältä. Jes. Onko sääntöosuuksista kysymyksiä? Hyvä. Aikataulusta sen verran, että pelaillaan 3 kiekkaa sillä tiukassa tahdissa, että aloitetaan seuraava kierros heti, kun edellinen on päättynyt mahdollisimman nopeasti. Ja sitten pidellään taukoa. Mä kertoin aikataulusta sitten tarkemmin ennen 3. kierroksen alkua. Jes, mutta tässä kohtaa mä luovutan puheenvuoron Ari Siernoille ja Soini Särkilahdelle, jotka sitten pitävät muista puheenvuorot. Olkaa hyvä. Kiitän Eetua. Joo. Mä olen tavallista juhlavoin pukeutunut sen takia, että itse olin isäni hautajaisissa eilen, mutta haluan kertoa kaikille, että välittää viestin siitä entisen seuratoverini Voitto Särkilahden, joka oli 40 syntynyt talvisodan aikana. Hänen kuolemastaan tuossa ja paljon pikkapelejä pelattiin Voitovuoden kanssa ja Tampereen Sakin ystävissä ja hän sitten myöhemmin edusti Tampereen Sakkia tämän fuusion seurauksena ja opetti. Hän on osa tätä Särkilahden Sakki-dynastiaa, niin kuin meillä sanottiin, että Osmo opetti pikkuveljensä pelaamaan, mutta sieltä on paljon sakipelejä tullut ja sukupolvia näihin sukupolviin asti. Ja oli hieno kamppailullinen pelaaja, tämä seuratoverini ja oltiin samoissa joukkueissa pelattiin ja Tampereen Sakin ystävissä ja joukkuepikapeleissä ja ISM:ssä ja muulla. Joo, mutta mä luovutan puheenvuoron. Kiitos. Joo. Soinille. Lyhyesti vaan, eli Soini Särkilahti nuorin Voiton pojista. Tää kinkkuturnaus kuului mun jouluun lapsuuteen aina. Eli se oli yhtä varmaa kuin, tai se oli oikeastaan varmempaa, että tuliko joulukuusi kotiin, mutta kinkkuturnaus oli aina. Ja se näkyy monella tavalla ja kiitän nyt järjestäjiä. Nyt on tietysti digitalisaatio auttaa hieman, silloin tietysti kun isäni oli järjestämässä, niin käsin hänen paritukset tehtiin. Ja yksi mielenpainava seikka oli, kun 80-luvulla tuli jostain New Yorkin sakkikerho Fisheristä ulkomaalainen pelaaja taksilla sinne pihaan. Niin silloin mä olin ylpeä isästäni, kun isäni yhtäkkiä lennosta pitikin sen esittelytilaisuuden englanniksi. Tavallaan, että se oli jotenkin semmoinen, mikä itselle on jäänyt mieleen, mutta
ei sen pidempiä puheita. Kuten sanoin, tosi kiva, että tämä on edelleen niin voimissaan, tämä perinteinen turnaus, ja niin kauan kuin järjestäviltä tahoilta vielä energiaa riittää, tässä ainakin nyt näitä henkilöitä täytyy kiittää, että se vielä on hengissä. Ei muuta kuin pidetään kivat pelit tänään. Yes. Ja pyytäisin vielä ennen kierroksen aloittamista, että nostaa hiljaiseksi.